Hyvää juhannusta! Ainakin Facebookin mukaan nyt on juhannus tilapäivityksistä päätellen. Ja ainahan sinne mahtuu ne pari muka hauskaa sankaria, jotka toivottaa hyvää vappua tai hyvää joulua tai muuta vastaavaa. Jee! Ei mua eilen vielä masentanut, että mä joudun tänään menemään töihin, mutta nyt kun on kattonut just Facebookin tilapäivityksiä ja kaikki menossa johonkin mökille tai johonkin, niin nyt ehkä mieluummin olisi muittenkaan, mut mitä toi sekoilee? Koira tuolla. Niin, no mut ei se haittaa. Ensi vuonnakin on juhannus. Mun elämäni ehkä ensimmäiset 12 juhannusta, niin mä oon viettänyt Saimaalla. Meillä on sellainen iso vene, mikä nyt ei kyllä ollut moneen vuoteen järves, mutta silloin me veneiltiin tosi paljon ja me lähdettiin aina meidän niin kuin ystäväperheen kanssa johonkin saareen, yleensä Värrät saareen. Hieno paikka, paljon muistoja. Siitäkin on niin kauan aikaa jo. Ja nyt kun on sit ollut tälleen vähän vanhempi, niin nyt on juhannukset mennyt sit kylällä pyöriässä kavereiden kanssa tai jossakin mökillä tai jossain. Ja nyt töissä. No ensi juhannuksen mä piestän vapaana. Olen vapaa ensi juhannuksena. Vapaalla. Niin. Koira siellä, lysti! Tule tänne, tule! Tule! Siellä näkyy. Mä istun jossain pellolla. Lysti! No aha, ei sitten. Huomasitteko te mun hienon kukkaseppeleen? Mä tein se ihan itse. Se on vähän toispuoleinen, vähän outo, mutta ei se haittaa. Oi oi. Tämmönen höpöttelyvideo taas. Mulla olisi monta hyvää aihettakin, mistä mä voisin tehdä semmosen asiavideon tai mielipidevideon, mikä nyt ikinä onkaan. Mutta jätän sen sitten vähän paremmalle ajalle. Kohta myö grillataan ja syödään uusia perunoita. Ja äiti on tehnyt suklaakakun, se tekee joka vuosi suklaakakun. Oi oi, pääsee syömään mahan ihan täyteen. Kyllä kelpaa. Mut sitä ennen myö käydään varmaan Lystin ja äitin kanssa kävelemässä rannassa. Eipä mulla ihmeempää. Viettäkää hauska juhannus. Paitsi et, joo. Kattokaa vielä Lystiä. Apua. Kiipen ajan yli. Lysti! Oho, vintsi ja osku tuli. Siis pikkusisko ja sen oikeasta. Aha, Lysti! Ja tänne! No. Tähän. Anna tänne. No siinä se on, tuossa. Mulla jäi sut kengät. Joo, otetaan vaan. Seinä on siinä niitten juttujen päällä, alla. Ei ku siellä... Siellä kuitenkin. Tulee! No niin, käy istuma. Hei, Lysti! Mä päästän irti. Nyt mennään ihan maltillisesti. Ai Lysti menee ihan maltillisesti. Ihan hirveesti noita... Kanoja vai? Eikä, kun noita pörjäisiä, siis ampiaisia. Ai joo. Siis se oli niin paniikissa, että mä yritin silittää sitä, niin se singahti tonne... Hei, älä sä nyt vie tästä hiinasta kiinni. Se singahti tonne omenapuun juuri, anna mä vien. No okei, okay, vie sää. Tulkaa meille. Niin on. Niin. Maailman innokkain koira menemään uimaan. Nyt uidaan! No ei, ei sitä uiteta. Mene nyt. Mä mennä tohon. Kyllä sä haistelee nyt jotain siitä. Mitä siellä on sekin hölmä? Sinähän tassuja kastaa. No ei, ei se uskalla. No ihan hyvä mennä vähän. Hei! Se pitää heittää kun raato sinne, niin sit se juoksee sen perään ihan innoissaan. Taisi jotenkin tukkuu se tohon. Potkaset se sinne. Ei.
Niin kävelet sen kanssa sinne, missä... No ei se tykkää, se pelkää varmaan vettä. Mene vaan nyt. Kato, ihan jarrut päällä. Joo, ei. Ei sitten. Miten pelottavaa. Jos mä otan sen syliin ja laitan tuohon, vaikka ihan jalkoja vettä tuohon veteeseen. Ja oikeastaan, kun mä sen... No onko se pakko saa uimaan? Ai on. Se pitää ymmärtää, että pitää mennä uimaan. Onko äiti käsken, sit mennä. Lystii. No me itse sinne veteeseen kanssa, et itekään halua mennä sinne. No niin, ei se tykkää. No itse asiassa mä voisin itse mennä kahlaamaan. Hyi, tänne muta veteen. Niinpä tulee. Ai, et saa.